tää on? Tää on ihan selkeä. Tää on kaulakoru hevoselle. Tää on itse asiassa silatyyny, jota käytetään valjaiden alla pehmusteena. Mun mielestä on ihan puhdasta glämiä. Entä mikä tää on ja mitä tällä tehdään? Kaulapannaksi sanoisin ehkä. Se on itse asiassa rintaremmi, joka varmistaa, että valjaat pysyy paikoillaan eikä valu liian taakse. Mitä nää on ja mitä näillä tehdään? Haluuks mä koskea näihin? Nää on jonkunnäköiset suojat kavioihin. Ihan selkeät, mut pikkureijällä. Siis nää on kavion ympärillä sujautettu kumiputsi suojaa hevosen jalkoja ja auttaa joillakin hevosilla tasapainottaa ravia. Onneksi ne oli ne. Mikä tää on ja mitä tällä tehdään? Näyttää naamiaisasusteelta. Ehkä jonkunnäköinen päähine johonkin yöllisiin retkiin. Se on itse asiassa korvahuppuut ja ne vaimentaa ääniä. Niin ei ole ihan kauneustuote pelkästään. Mitkä nää on ja mitä näillä tehdään? Nää on silmälaput. Mä oon nähnyt hevosilla tämmösiä. Itse asiassa ne on polvisuojat. Ne suojaa hevosen etupolvia kolhuilta toisiaan vastaan. Vois suojaa silmiäkin. Mitä väliä?